Terje, kun sinä hunteerat omaa lapsuutta, niin mitä kuvia vai muistokuvia sinä muistat parhaiten? Sehän on jo muutama vuosi aikaa, kun minä olin lapsi. Se häytyy olla jotakin silloin, kun minä olin noin 3-4 vuotta vanhaa. Saattaa, että meni 5 vuotta vanhaa. Ja se on se, mitä minä muistan. Minä luulen, että se on se vanhin tai ensimmäinen. Ja se oli slaageri. Ja kuka se lauloi sen slaagerin, se oli Einar Ruse. Ja se oli norjankielinen, minä en ymmärtänyt kyllä en sanaakaan, mutta minä muistan sen. Alle har den samme dröm, tills var piken vida sang. Se on se ensimmäinen, minkä minä muistan. Ja miksi minä muistan sen, se oli se, että minun sisaret hallisi ja laulettiin sitä laulua. Joo. Se on, minä uskon, se on se vanhin, tai ensimmäinen, mitä minä muistan. Mitkä tavarat, joita sinä olet koskettanut, on antaneet vahvan tunteen sinulle? No mitä? Minä muistan kuitenkin yhtenä jouluna. Minä olin pikkupoika, minä en usko, minä olin alkanut kouluun. Se oli jouluaatto ja sain sitten pikku pakan minun tädiltä Lovisalta. Ja siinä oli pikku tämmöinen iso, tämän verran iso trumpetti. Ja kun sillä puhalsi, se antoi niin kauniin äänen. Ja minä tykkäsin siitä niin hyvin, mutta se oli tehty glasista se trumpetti ja se putosi lattialle ja särkyi kaikki. Ja sitä minä muistan, se oli niin kuin olisi tävänä. Mutta se, mikä säilyi siitä trumpetista, se oli justiin se, mikä antoi äänen. Se minä saan kuitenkin sitä ääntä puhaltaa tällä, että sain sen äänen, mutta itse trumpetti katosi. Se särkyi. Muistatko joitakin ääniä, sävelli, musiikki tai lauluja, jotka on vahvasti vaikuttaneet sinuun? No minähän jo sanoin tämän, mitä se ensimmäinen, mikä muistaa, mutta ei se ole minulle antanut minkäänlaista merkitystä. Mutta ne laulut, mitkä minä muistan, tai kuulin silloin, kun olin nuorena, se oli nämä lestadiolaisten laulut kokouksissa. Joka kerta, kun oli kokouksen meille siellä meidän koton talossa, minulle oli pakko istua sitten puukassan päälle ja kuuntella kaikki sitä, mitä nyt sieltä puhuttiin. Onko olemassa joku maku, jonka sinä muistat menneisyydestä tai siltä ajalta, kun sinä olit lapsi? Ja sen muistan, kun ensi kerran sain banaanin ja maistoin banaania. Se oli Eriksen kaupassa Hesteniemessä ja Eriksen antoi minulle banaanin ja minä otin sen banaanin näin ja aioin taittaa sen poikki. Ei sanoi Eriksen norjaksi ja minä ymmärsin, tehtiin jotakin sen. Ei se pidä sillä lailla aukasta. Ja se näytti sitten, millä pitää aukasta sen banaanin. Ja sen söin ja se oli hyvä. Onko olemassa joku haju, mitä sinä et koskaan unheilla? Minä aion taas mennä mammaan kökkiin. Se ruokahaju. Hirmuinen hyvä ruokahaju. Sen minä muistan. Ja sitten muistan kanssa niistä lefsuista, kun niihin lefsuihin pantiin, mitä ne sanottiin, jurtetagsaltti pantiin siihen. Ja se haju, sitä minä en kestänyt en ole. Se oli kerran, se oli niin kovaa se haju, että minä oksensin. Ja sen minä muistan. Joka kerta jälkeen kanssa, kun en haistanut sitä, minä muistan sen justiin. Ja se oli kanssa ennen joulua silloin vielä. Mamma oli paistamassa joulupakkoa. Muistatko jonkun historiallisen tapahtuman, mikä on vaikuttanut sinun tai sinun lähimmäisiin? Semmoinen tapahtuma, mikä nyt oli, mikä merkitti paljon minulle, se oli 1970-luvun alkupäässä. Norja oli silloin, piti mennä EEC-hen. Ja me tietenkin mä halunnut sitä. Minä olin studenttina Oslossa ja siellähän oli kanssa paljon puhetta justiin tästä Pohjois-Norjasta. Det här är Öretel. Tänne minä kuulun. Ja se on minulle merkittänyt oikein paljon justiin se, että det här är Öretel. Tänne minä kuulun. Että kun minä olin valmis
Oslon universiteetistä se minä olin päättänyt kanssa, että minä reissaan takaisin. Ja minä en ole koskaan sitä katsonut. Ja se mikä kanssa tapahtui silloin just sinä iltana, kun se EEC-vaalit oli se, että kun se viimein kello 12 yöllä, keskiyöllä oli selvä, että Norja sanoo ei EEC-hen. Minä olin Kringsjå-studenttikaupungissa Pyhissä silloin Oslossa ja studentit tultiin ulos verandan päälle. Ja yksi alkoi laulahan sitten Deilig är jorden. Ja toiset oltiin myötä siinä. Se viimein lauloi melkein koko Kringsjån studentby lauloi Deilig